hyvää iltapäivää. On taas se aika viikosta, kun kaikki suomalaiset kokoontuu älypuhelimien ja mobiililaitteiden ja tietokoneiden ääreen seuraamaan Lerdaali-webinaaria, tai ainakin osa teistä. Osallistujia on taas enemmän kuin pitäjiä, joka on positiivista. Eli ollaan vielä tässä tavoitteessa. Ja mun nimi on siis Juha-Pekka Laakso ja työskentelen Lerdaalilla ja olen taas tämän päivän webinaarin isäntä ja myös sitten sisällön tuottaja. Se mitä tänään ollaan tekemässä näkyy tuossa ruudulla, jaan sen teille. Eli otsikkohan oli tämä onnistu oppimiskeskustelussa, parempaa palautetta. Ja tämä tulee taas sisältämään sen, että teillä on mahdollisuus tehdä sen chatin kautta niitä kysymyksiä. Ja kun lähetätte, niin valitkaa taas se, että näkyykö se vaan mulla vai näkyykö se kaikilla. Tietenkin mukavaa, jos se on kaikilla näkyvillä. Sen lisäksi tähän on nyt sitten lisätty tämmöinen äänestysosio, jossa on tämmöisiä yksinkertaisia tähän sisältöön liittyviä, lähinnä mielipidettä mittaavia asioita ja tämmöisiä, että käytättekö te jotakin ratkaisua jo opetuksessanne tai oppimisessanne. Me voidaan ottaa nyt tähän semmoinen harjoitusäänestys. Eli nämä kaikki muut, paitsi se viimeinen kysymys on tämmöisiä, johon te voitte valita useamman vastausvaihtoehdon. Ja nämä on siis anonyymejä, että se mitä te vastaatte, niin se ei sitten näy mulle tai kenellekään muullekaan. Ja kun mä avaan tämän äänestyksen, tämä on nyt siis tämä testikysymys, niin teille pitäisi siihen ruudulle ilmestyä tämä testikysymys. Ja vastaakaa siihen, niin kokeillaan samalla, että miten tämä järjestelmä toimii. Eli nyt mä avaan tämän testikysymyksen ja tämä pitäisi nyt sitten näkyä teillä siinä ruudulla. Ja mä näen täältä aina, kun te vastaatte siihen, niin tähän voi siis valita useamman vaihtoehdon. Jos on turkulaisia linjoilla, niin tämä on tietenkin pikkasen heille helpompi kysymys kuin muille. Vastausprosentti huitelee jo 50. Tosin otos on pieni, mutta sitäkin kattavampi. On päästy jo huikeeseen 80% vastausprosenttiin. Suuremmat vastausprosentit on enää tiettyjen maiden äänestysprosenteissa presidentin vaaleissa. Nyt on kestänyt minuutin tämä äänestys ja lopetetaan se äänestys. Eli kysymys oli, ketkä seuraavista ovat kuuluisia turkulaisia artisteja. Kuuluisia on laitettu tuohon lainausmerkkeihin, koska se on aina vähän semmoinen suhteellinen käsite. Vaihtoehtona oli Ressu, Tommi Itänen, Matti ja Teppo ja Tippa T. Tippa T edustanee näistä vähän semmoisen nuoremman polven kattausta. Ja näin on vastattu ja nyt teillä pitäisi näkyä myös sit nämä vastaukset, kunhan mä ne jaan sinne. Eli Ressu on 28% tarjonneet ja se on ihan oikein. Tommi on, mutta läntinen. Matti ja Teppo kyllä ja Tippa T:täkin oli tarjottu ja se on ihan oikein. Tässä nyt ei valitettavasti pystytä vielä palkintoja jakamaan, mutta kuitenkin tämä järjestelmä näyttäisi ainakin jollain lailla toimivan. Käydään sitten läpi näitä oppimistavoitteita. Ja tänään puhutaan siis oppimiskeskustelusta. Ja
simulaatio-oppimistilanteen aikaisesta, tai oikeastaan mä sanoisin, pääpaino tällä hetkellä on siinä, että mitä me voidaan saavuttaa sillä, että me suunnitellaan simulaatio-oppimistilanne hyvin, ja miten positiivisesti se vaikuttaa simulaatioihin, ja sen lisäksi me puhutaan sitten oppimiskeskustelusta, ja osa varmaan on saanutkin sitten postia tämmöisestä SimCapture Cloud ilmaisversiosta, joka on 3 kuukauden ajan käytössä, niin tuohon lopuksi sitten käydään se läpi. Se liittyy tähän oppimiskeskusteluosioon, eli sinne on rakennettu semmoinen skenaario, ja mä demoan sitten sen siinä lopuksi. Ja mennään sitten itse tähän asiaan, ja puhutaan tästä simulaatio-oppimistilanteeseen valmistautumisesta. Eli tarkoitetaan nyt oikeastaan sitä osiota, että jos meillä on tulossa simulaatio-oppimistilanne, niin miten on sitten mahdollista aktivoida niitä osallistujia jo ennen varsinaista simulaatio-oppimistilannetta. Että jos me ajatellaan, että meillä on vaikka huomenna perjantaina simulaatio-oppimistilanne koulussa, sairaalassa, ensihoidossa, missä tahansa, niin miten me voitaisiin tai miten te sitä ennen mahdollisesti aktivoitte ja käynnistätte jo sitä oppimisprosessia. Ja täällä pitäisi nyt olla sitten toinen äänestyskysymys. Nyt tuli sama uudestaan. Kokeillaan uudella yrityksellä tuolta. Eli seuraava kysymys. Tämä on siis semmoinen, johon te voitte vastata niin, että voitte valita useamman näistä. Että jos joku käyttää kaikkia, niin se on erinomaista. Mutta kysymys kuuluisi, että miten aktivoit oppijat ennen lähijakson simulaatioita? Eli tarkoittaa sitä, että jos opiskelijat on tulossa huomenna simulaatioihin, niin miten käynnistätte oppimisprosessin ennen sitä simulaatiota? Vastatkaa rauhassa tähän kysymykseen, niin katsotaan sitten, mitä saadaan esille, että minkälaisia menetelmiä käytetään. Jos ette tee simulaatioita, niin voitte toki miettiä sitä, jos koulutatte tai opetatte, niin miten sitä oppimisprosessia tai opetusoppimistilannetta aktivoitte ennen tapahtumaa. Voi ajatella myös mahdollisimman laajasti. Jos joku haluaa sitten tätä vastaustaan täydennellä, niin tuonne chatin puolelle voi toki kirjoitella sitten niitä lisäkommentteja halutessaan. Äänestysprosentti on taas huimat 85. Odotellaan vielä hetki, jos sinne jotakin tulee. Noin, eiköhän tämä äänestys on päättynyt ja julistetaan tulokset. Ja nyt tämän näkymän pitäisi olla myös teillä. Eli miten aktivoit oppia tänne lähijakson simulaatiota ryhmätöillä, videoilla, ennakkotehtävillä, taitopajoilla, itsenäisillä vertaisoppimissimulaatioilla ja verkko-oppimisen keinoin. Mä en tiedä, kelasitteko, näkyykö edes kaikille toi simulaatio pelillä tuolla alhaalla, mutta se oli yhtenä vaihtoehtona. Tärkeintä varmaan on tässä noin toiminnallisesti se, että niiden oppijoiden oppimisprosessi pystyttäisiin käynnistämään ennen sitä varsinaista simulaatio-oppimistilannetta, jolloin se todennäköisesti valmistaa niitä
niitä oppijoita itse siihen simulaatiotilanteeseen. Nämä, mitä te käytätte, on varmasti aika perinteisiä, mutta myös sitten hyväksi todettuja. Se, jos jotakin uutta haluttaisiin tähän lisätä, niin varmasti nämä opiskelijoiden oppijoiden keskenään tekemät vertaisoppimissimulaatiot olisi sellainen. Ja sitten ehkä tämä verkko-oppiminen ja simulaatiopelit, tosin niiden osalta tarjonta on toistaiseksi ollut vielä aika köykästä ja vähäistä, ja todennäköisesti ne tässä ihan lähitulevaisuudessa tulee sitten ottamaan suurempaa roolia. No sitten jatketaan äänestyksestä eteenpäin. Ja seuraavaksi puhutaan lyhyesti tästä simulaatio-oppimistilanteen rakenteesta ja suunnittelusta. Ja käytännössähän tämä nyt tarkoittaa sitä, että tämä tämmöinen perinteinen simulaatio-oppimistilanteen jakohan nyt, jos me puhutaan sitten tästä itse simulaatiokohdasta täällä, niin se sisältäisi tämmöisen aktivoivan aloituksen, sitten itse sen simulaation ja myös sitten sen oppimiskeskustelun. Ja nyt tässä webinaarissa emme oikeastaan käytä aikaa siihen varsinaisen simulaation läpikäymiseen, vaan puhumme enemmän sitten vaan tästä simulaation valmistautumisesta, joka tarkoittaisi esimerkiksi just sitä, mitä kyseltiin, että miten te valmistatte oppijoita, opiskelijoita ennen simulaatiota, minkälaisia keinoja siihen on. Ja sen jälkeen puhutaan tästä varsinaisen simulaatio-oppimisen tilanteen toteuttamisesta, mutta enemmän sitten siitä näkökulmasta, että miten aktivoida oppijat ja sitten toki myös tästä oppimiskeskustelusta, että miten sitä on järkevä toteuttaa ja miten siitä voit sitten tekniikkaa hyödyntää. Mä nyt tietenkin perustan tämän oman näkemykseni siihen kokemukseen, joka mulla on tuosta simulaatio-oppimisesta yhdistettynä sitten siihen kokemukseen, joka on tässä tullut työssäni Lerdalilla, eli miten sitten tämmöiset niin kuin oppimiseen liittyvät pedagogiset asiat ja tekniikan hyödyntäminen voidaan sitten jotenkin järkevästi yhdistää. Varmastikin, jos me mennään sinne suunnitteluvaiheeseen, niin on ihan järkevää, että se jotenkin strukturoidaan, se simulaatioskenaario. Se on pelkästään jo tämmöisen tasalaatuisuuden, oppijoiden tasapuolisen käsittelyn ja sen oppimisen vakioimisen kannalta suorastaan välttämätöntä. Et toivoisinkin niin, että ollaan jo päästy eteenpäin siitä ajasta, kun simulaatioita alettiin tekemään, ja niitä tehtiin aika paljon niin, että se oli aikamoista improvisaatiota. Uskonkin itse enemmän tämmöiseen hybridimalliin, että simulaatio-ohjaaja ja opettaja käyttää sitä hankittuaan kokemusta, pedagogista kokemusta, osaamista, kuin myös sitten kliinistä osaamista ja kokemusta hyväkseen, mutta siitä huolimatta käyttää jotakin strukturoitua mallia, jotakin työkalua sen skenaarion suunnitteluun, eli käyttää ainakin jollain lailla kirjoitettuja ja valmisteltuja skenaarioita, jossa sitten on huomioitu se, miten oppilaille se skenaario avataan, ja ennen kaikkea se, että mitkä on ne oppimistavoitteet. Tämä on varmasti suurimmalle osalle tuttua ja turvallista, mutta koskaan ei voi korostaa liikaa tämän oppimistavoitteiden merkitystä. Semmoista simulaatio-oppimista todennäköisesti ei ole vielä Suomessa järjestetty, jossa oppimistavoitteita on pidetty liikaa esillä. Sitten jos tulee semmoista palauta, että nyt opettaja tai kouluttajat jankkaa niitä oppimistavoitteita liikaa, niin sen kyllä mielellään kuulisi, koska se tuskin,
tuskin on ollut ongelma. Eli mielestäni niitä ei voi koskaan liikaa kerrata. Ja tähän suunnitteluvaiheeseen, tämän suunnitteluvaiheen ja tämän simulaatiovaiheen väliinhän tuli sitten se, mistä me puhuttiin jo tästä oppijoiden aktivoinnista ennen sitä varsinaista simulaatiota. Tiedän, että jossakin on tehty niin, että opiskelijat on esimerkiksi laitettu, oppijat on laitettu rakentamaan tämmöinen skenaario. Ja nämä skenaariorakennukseen käytettävät työkalut on kohtuullisen helppokäyttöisiä, jolloin tämä on ihan erinomainen ja loistava idea, koska siinä saavutetaan useita hyötyjä. Siinä saavutetaan se, että opiskelijat joutuu perehtymään sen skenaarion, sen keisin sisältämään teoriatietoon, ja sen lisäksi opiskelijat joutuu väkisinkin perehtymään siihen esimerkiksi käypähoitosuositukseen ja tämmöisen potilaan niin kuin taktiseen hoitoon, että miten tämmöinen hoitotilanne sitten oikein tehdään. Ja tämä koskee ihan samalla lailla, että tätä voidaan ja suosittelen käytettäväksi ihan kaikilla hoitotyössä, ensihoidossa, akutologiassa, että tämä varmasti sopii kaikille. Yritän taas muistaa lukea näitä kysymyksiä. Teijalta Turusta tuli kysymys. Alussa tuli esille opiskelijoiden vertaisoppimissimulaatiot. Tapahtuuko nämä siis ennen varsinaista simulaatiota ja ovatko vanhempien opiskelijoiden vetämiä? Viimeksihän me puhuttiin tästä vertaisoppimisesta ja varmastikin tämmöinen niin kuin molempi malli parempi, jos näin voisi sanoa. Viimeksi puhuttiin vertaisoppimisesta niin, että siinä on tämmöinen strukturoitu skenaario, jonka opiskelijat sitten toteuttavat keskenään, eli siinä on skenaario, se on esimerkiksi jollakin Simpadillä, ja se tehdään, siinä on ohjeet oppimiskeskusteluun, ja siihen on tämmöinen turvallinen oppimiskeskustelulogi, joka sitten ohjaa niitä opiskelijoita, joka itse asiassa nyt tässä keskellä näkyykin. Tiedän sen, jos se nyt ihan väärässä on, teidän voi korjata, jos on väärässä, mutta esimerkiksi Turussa lääkärikoulutuksessa on kai joissakin määrin käytetty tämmöistä vertaisoppimista, jossa vanhemmat opiskelijat sitten vetää näitä keisejä, mikä on itse asiassa ihan erinomaisen hyvä ja vaihtoehto, joka varmasti on myös tarkastelun arvoinen, jota kannattaa käyttää. Sanoisin tämän kohtuullisen sekavan alustuksen jälkeen, että varmasti jo tapahtuu ennen varsinaista simulaatiota ja voivat olla opiskelijaryhmän itsensä toteuttamia, oppijoiden itsensä toteuttamia tai sitten vanhemman opiskelijaryhmän vetämiä. Mutta idea on yleensä se, että siinä, ja nyt tulikin täydennys hoitotyön, mekin ollaan hoitotyön opiskelijoilla tätä mietitty, ensihoidon puolella näitä tehdäänkin. Mun kokemuksen mukaan se tieto, mikä tänne Kirkkonummelle on kantautunut tästä asiasta, niin tämä on ihan toimiva ja hyvä ratkaisu. Noin osallistujille vinkiksi voitte myös tätä siellä omissa työyhteisöissänne jakaa ja miettiä, että voisiko sitä siellä teillä käyttää. Tärkeintä olisi siis, että simulaatio-oppimistilanne on hyvin ja strukturoidusti ja järkevästi suunniteltu. Lerdalin ratkaisuihin sisältyy tiettyjä työkaluja, joilla ne voidaan rakentaa, mutta ihan samalla lailla ruutuvihko ja paperi on varmastikin ihan riittäviä siihen. Näillä työkaluilla on se etu, että niitä voidaan sitten hyödyntää sen koko ketjun läpi, että kun se suunnitellaan, se on aina käytössä, sitä voidaan muokata ja se toimii myös sitten niillä laitteilla ja mahdollistaa esimerkiksi tämmöisen vertaisoppimisen toteuttamisen. Ja varsinaisesti sitten siihen simulaatiotilanteen osalta, niin ennen kuin mennään sitten siihen, niin tulisi taas äänestys. Ja nyt me puhutaan siis siinä tilanteessa, että te olette siellä koululla tai sairaalassa tai ensihoidossa toteuttamassa niitä simulaatioita. Teillä on alkanut se simulaatio-oppimistilanne ja te olette siinä tilanteessa, että pidätte tämmöistä alkubriefiä,
eli aktivoitte opiskelijoita. Niin täällä pitäisi olla nyt siihen taas kysymys. Eli mitä aktivointikeinoja käytät simulaatio-oppimistilanteen alussa? Ja nyt olette taas vastata näihin. Olkaa hyvä. Eli me puhutaan tilanteesta, että ne opiskelijat on lähdössä tekemään keisiä, niin miten niitä briefataan ja valmistellaan siihen. No niin, mä kävin tuossa välillä, poistuin ruudusta, kävin ottamassa tuon kouluun palalleen koululaisen vastaan, että jos tää nyt kuuluu sitten jotain elämän ääniä, niin menkö nyt on ensimmäisen etäkoulun jälkeisen päivän piikkiin. Äänestys lienee valmis, vastausprosentti on taas huima 93. Kysymys oli siis, että mitä aktivointikeinoja käytät simulaatio-oppimistilanteen alussa? Ja taitopajoja käytetään, tietopajoja käytetään, miniluentoa. Nämä siis tietopaja ja miniluento on hyvin lähellä toisiaan. Ehkä semmoinen järkevä nimi näille yhdistettynä olisi tämmöinen tietotaitopaja tai taitotietopaja, jossa esimerkiksi sen skenaarion sisältö tai jopa skenaario käytäisiin läpi, jos siihen liittyy esimerkiksi käypä hoitosuositus tai joku hoitotyön suositus, niin se kerrattaisi. Ja taitopaja, jos tarvii kerrata kädentaitoja, videoklippejä käytetään, aktivointikeskustelua käytetään, pelillisyyttä. Ei, jos te olette sen siellä nähnyt, niin sitä ei ole kellään käytössä, niin kuin tuossa aikaisemmin jo puhuttiin. Niin sen käyttö on varmastikin ihan sattuneesta syystä vähäisempää. Ja tarkoittaa siis sitä, että kun aikaisemmin ensimmäinen kysymys oli siitä, että miten aktivoitte niitä oppijoita ennen tätä kontaktisimulaatiojaksoa, niin varmaan ihan yleisellä tasolla, mitä tällä sitten tarkoitetaan ja miksi tämä on ja voisi olla hyödyllistä, niin on todennäköisesti oppimista edistävää se, että me pyritään käynnistämään niiden oppijoiden oppimisprosessi mahdollisimman aikaisessa vaiheessa. Ideaalitilannehan olisi se, että se jatkuisi myös sen tilanteen jälkeen, eli kun me on kyetty käynnistämään se oppimisprosessi, me on oltu simulaatioissa, niin sen jälkeen myös olisi mahdollista jotenkin ylläpitää sitä ja kerrata asioita, joita siellä simulaatiossa on käynyt läpi. Että se ei pelkästään jäisi tämän simulaatio-oppimistilanteen varaan tämä siinä tapahtuva oppiminen. Nyt näissä lauseissa tuli oppimissana ainakin 48 kertaa, mutta se sallittakoon tässä suorien lähetysten osana. Sitten lainaan itseäni. Tämä on vuodelta 2015, eli lähihistoria on siitäkin jo 5 vuotta, kun olin vielä Arcadassa töissä ja jossakin puhumassa simulaatio-oppimisesta. Tässä on puhuttu silloin tämmöisestä aktivoivasta ja joustavan simulaatio-oppimisen mallista, jossa käytettäisiin tämmöistä trialogista aktivointia, joustavan simulaation mallia ja osallistavaa oppimiskeskustelua.
Tähän väliin vielä teidän kysymys. Sieltä tuli kysymys, että käyttääkö joku tietotestejä ennakkomateriaalien liittyen? Eli käytetäänkö osaamisen arviointia tai testausta sen niin kuin ennakkomateriaalin? Tarkoittaa varmasti sitä, että onko siihen perehdytty tai onko sitä luettu tai onko siitä yleensäkään niin kuin opittu mitään. Jos teillä on vastauksia osallistujilla tähän, niin vastatkaa Teijalle sinne chattiin. Mutta tämä tarkoittaa siis sitä, että kun simulaatio-oppimistilante perinteisesti jaetaan tai on ainakin jaettu tällaiseen kolmeen osaan. Eli jos meillä on vaikka tässä tunti simulaatio-oppimistilanteeseen, niin väittäisin näin, että mitä enemmän me käytetään tai mitä enemmän te käytätte aikaa tähän ensimmäiseen osaan, eli niiden oppijoiden aktivointiin, niin sitä paremmin tämä itse simulaatio ja sitten tämä osallistava oppimiskeskustelu tuottaa tulosta. Meillä on ollut tämmöinen perinteinen malli toteuttaa simulaatio-oppimistilannetta, että ne opiskelijat briefataan ja siinä käydään asioita läpi ja sitten tehdään simulaatio ja sitten keskustellaan. Vallitsevassa mallissa päädytään hyvin pitkälle siihen ratkaisuun, että oppimiskeskustelussa opitaan paljon ja eniten. Ja se varmasti onkin totta, mutta tietenkin sitten kun pitää muistaa, että simulaatioissa on erilaisia oppijoita, eri vaiheessa olevia oppijoita, mä väittäisin niin, että näillä muillakin osilla on varmastikin oppimisen kannalta merkitystä, joskus jopa enemmän kuin tällä oppimiskeskustelulla. Mutta nämä pitäisi olla kuitenkin joustavasti muokattavia niin, että jossakin simulaatio-oppimistilanteessa me käytettäisiin ehkä enemmän aikaa tähän aktivointiin. Tämä tekeminen olisi ehkä vähän lyhyempi ja oppimiskeskustelukin vähän lyhyempi. Jossain tämä saattaa taas olla vähän lyhyempi ja sitten tämä itse simulaatio voi olla pidempi ja jossain keisissä ja jollakin ryhmällä taas tämä oppimiskeskustelu olisi ehkä sellainen, joka noin ajallisesti vie eniten aikaa. Mut ihan summa summarum, niin todennäköisesti tämä oppimisprosessin käynnistäminen mahdollisimman aikaisessa vaiheessa palvelee näitä itse simulaatiota ja oppimiskeskustelua. Teijalta kysymys, että löytyykö Leadalilta valmiisiin skenaarioihin koottuja tietotestejä? Tässä SimCapture ääni- ja kuvantallennusjärjestelmässä, josta kohta pidän sen demon, niin sen sisällä on tämmöinen ominaisuus, että sinne voidaan tehdä äänestyksiä, kysymyksiä ja myös sitten halutessaan jopa tenttejä. Siellä on semmoinen moduuli, jolla voidaan hallinnoida tämmöistä varmasti teille ihan tuttua OSKEA, joka on siis tämmöinen strukturoitu osaamisen arviojärjestelmä. En osaa sanoa, että käyttääkö joku osallistujista sitä. Sen tiedän, että yliopistoissa lääkärikoulutuksessa sitä ainakin jonkun verran käytetään. Se on ehkä Suomessa vähän vähemmin käytetty, mutta esimerkiksi Yhdysvalloissa niin OSKE on hyvin monessa paikassa käytössä opiskelijoiden osaamisen arvioinnissa. No sitten itse tähän oppimiskeskusteluasiaan. Ja niin kuin sanoin, niin pyrin sitä nyt sitten demoamaan myös niin, että näytän sen SimCapturella tehdyn skenaarion. Mutta siihen taas lyhyt kysymys. Ja oppimiskeskustelu ykkönen. Eli tästä tulee nyt ensimmäinen kysymys koskien oppimiskeskusteluosiota. Debriefing on myös siitä käytetty sana, mutta Suomessa on jotenkin vakioitu se, että kun tämä debriefing liittyy ehkä enemmän tämmöisten traumaattisten tilanteiden läpikäyntiin ja purkuun, niin simulaatio-oppimistilannehan sitä ei ole, jolloin ehkä tämä oppimiskeskustelu on vakioitunut tämmöiseksi yleisesti hyväksytyksi nimeksi.
Seuraava kysymys kuuluu näin. Käytän oppimiskeskustelussa ja tähänkin voitte, lukekaa nämä väli läpi, nämä on ehkä pikkasen sekavasti laadittu, mutta lukekaa ne kohdat läpi, että käytän oppimiskeskustelussa ja sitten siinä on neljä kohtaa. Odotellaan vielä hetki, äänestysprosentti on jo ihan hyvä, mutta vielä hetki odotellaan, jos sieltä joitakin vastauksia tulee. Noin. Eli tämähän on aika perinteinen, tämä on ehkä tämä aika vapaa suomennus tästä, mutta tästä perinteisestä oppimiskeskustelumallista, johon sisältyy tämmöinen kuvailuosuus, analyysiosuus ja mitä olemme oppineet. Tämä on varmasti se, mikä on ehkä yleisimmin käytössä. Se on varmasti edelleenkin se, jota simulaatio-ohjaajakursseilla tuodaan esille. Se on ihan hyvä ja toimiva malli. Itse kehittämääni mallia, sekin on ihan hyvä ratkaisu. Toivottavasti se perustuu esimerkiksi tämän mallin, tämän kuvailuanalyysin ja mitä olemme mallin modifiointiin tai kehittämiseen, koska sekin on ihan selvää, että jos te käytätte tätä esimerkiksi simulaatio-ohjaaja koulutuksessa saatua mallia vielä sen jälkeen, kun olette vetäneet 10 vuotta simulaatioita, niin sen modifiointi on ihan tarpeellinen. 29% käyttää tallennettua kuvaa ja ääntä. Sen käyttö jostakin syystä ei ole täällä meillä Suomessa kovinkaan yleisesti käytössä oleva. Osittain siihen varmasti myös vaikuttaa se, että nämä järjestelmät on olleet ehkä tai ovat jossain määrin monimutkaisia. Ja tekniikan kanssa tietenkin aina myös tulee sitten ongelmia ja haasteita. Mutta uskoisin, että tämän tallennetun ja äänen käytön terävöittäminen ja lisääminen olisi ihan perusteltua ja tärkeää. Näissä monissa äänen ja kuvan tallentamisjärjestelmissä on esimerkiksi se mahdollisuus, kun simulaatio-oppimiseen liittyy hyvin oleellisesti tällainen luottamusaspekti, että tiedätte, että pitää olla turvallista olla simulaatio-oppimistilanteessa ja ei ole sopivaa nähdä itseään toimimassa sitten jossakin auditoriossa pidettävässä esityksessä, jossa on 200 osallistujaa. Niin näissä uusissa ääne- ja kuvan tallentamisjärjestelmissä on esimerkiksi sen tyyppisiä plugineita, jossa opiskelijalle tai opiskelijaryhmälle voidaan myöntää esimerkiksi pääsy siihen omaan tallenteeseen, jolloin sitä voidaan sitten tarkastella ja käydä yksin tai ryhmässä läpi. Eli kun tekniikka kehittyy, niin se luo myös sitten erilaisia mahdollisuuksia paremmin hyödyntää sitä oppimiskeskustelu aikana tallennettua kuvaa ja ääntä.
Anna-Leena on täällä sanonut, että hyödynnän Learnalin Simu-ohjelmaa ja kommentoisi, jossa oppimiskeskustelussa videoita harvemmin katsotaan oppimiskeskusteluissa, mutta juurikin noita opiskelijoiden kommentteja reaaliaikaisesti simulaation aikana. Kyllä. Eli tämä Simu-järjestelmä, joka oli siis tätä SimCapturea edeltävä järjestelmä, mahdollistaa sen, että sinne voidaan aktivoida sellainen ominaisuus, että opiskelijat omalla mobiililaitteellaan kirjautuu siihen skenaarioon ja voivat tehdä sitten sinne kommentteja ja kysymyksiä sen tilanteen aikana, ja niitä voidaan sitten hyödyntää siinä oppimiskeskustelussa. Sitten täällä taitaa olla vielä yksi oppimiskeskusteluun liittyvä kysymys, ja nyt tämä on sellainen, että tämä on tähän voidaan valita vaan yksi vaihtoehto, ja kysymys kuuluu niin: käyttämäni oppimiskeskustelumalli on hyvä ja toimiva, kyllä, ei, kyllä, mutta haluaisin kehittää sitä. Tietenkin tämä on osittain vähän hassu ja jopa provokatiivinen kysymys, että jos joku vastaa, että käyttämäni oppimiskeskustelumalli on hyvä ja toimiva ja vastaa siihen ei, niin siinähän sitten joutuu miettimään omaa toimintaansa sinne taaksepäin. Annetaan vielä hetken äänestyksen käydä. Vastausprosentti on jo yli 80, ja tässä osallistujien laatu ehdottomasti korvaa sen määrän. Toki määräkin on jo ihan mukava näihin suoriin lähetyksiin. Vielä hetki, niin noin. Eli täällä on vastattu niin, että oppimiskeskustelumalli on hyvä ja toimiva, ja sitten iso osa on kyllä vastannut myös jotain valinnut tämän, että kyllä, mutta haluaisin kehittää sitä. Ja tämä on ehkä onkin sitten se, voisiko sanoa, että tämmöinen haastavin ja ongelmallisin osuus on se, että miten tätä simulaatiopedagogiikkaa ja sen osia tulisi kehittää. Meillä on ollut tämä pedagoginen malli, joka on käytössä simulaatioissa, niin on ehkä noin 20 vuotta vanha. Ja se on tullut siinä potilassimulaattoreiden myötä tänne Suomeen. Ja sitä on eri paikoissa justeerattu ja pikkasen viilattu. Mutta varmasti, jos me ajatellaan, että minkä tahansa asian kehittymistä, niin kyllä se, että nähdään jo pelkästään sille tarve kehittää, on merkki siitä, että tarvitsisi tehdä jotain. Ja tämä vaatisikin ehkä jonkunlaisen foorumin, ja ennen kaikkea tämä vaatisi myös tutkimusta. Tämä vaatisi varmaan ihan sen tyyppistä tutkimusta, että me ei luotaisi joku uusi malli toteuttaa simulaatioita, ja jos saataisiin edes semmoisia tutkimuksia, että jossa sitä sitten verrattaisiin olemassa olevaan, niin sekin olisi jo ihan arvokasta tietoa. Mutta ihan tämmöinen kokemusperäinenkin kehittäminen on arvokasta, mutta jos me halutaan sitten luoda uusia malleja, niin se vaatii tietenkin tutkimustyötä, se vaatii julkaisuja, jotta me saadaan sitten faktaa ja lukuja sille, että ovatko nämä muutokset hyviä, mutta varmasti teillä, jotka olette muuttaneet, niin toivoisin ja uskoisin, että teillä on kokemusperäistä tietoa, että simulaatio-oppimiskeskustelua ja koko pedagogista menetelmää voidaan kehittää, ja olettekin sitä tehneet. Turuus. Meillä tämän korona-etäopetuksen myötä verkko-opetus tulee lisääntymään. Oletteko vetäneet simulaatioita siten, että osa olisi seuraamassa simulaatioita etäyhteyden kautta ja sieltä osallistuvat oppimiskeskusteluun? Tämä on varmaan suunnattu tämä kysymys teille kaikille.
Ja vastatkaa, jos olette itse tehneet tai tiedätte, että jossakin on näin tehty. Sen tiedän, että tämän poikkeavan tilanteen osalta niin jossakin on tehty niin, että on pidetty tämmöisiä etäsimulaatioita, joissa on esimerkiksi jaettu tämä LEAP-potilasmonitorin kuva ja tehty tämmöisiä virtuaalisimulaatioita. Ja sen tiedän, että myös jossakin on, saatan nyt puhua vasten parempaa tietoa, eli tämä on tämmöinen, voisiko sanoa, epävarma tieto, mutta muistaakseni Pohjois-Pohjanmaalla on toteutettu tämmöisiä etäsimulaatioita jo joku vuosi sitten. Ja Kainuussa Kajaanin ammattikorkeakoululla, jossa on tämmöinen simulaatio-oppimisympäristöhanke meneillään, ja itse asiassa se on aika pitkälläkin, niin siellä on suunnitelmissa toteuttaa simulaatioita juuri niin, jopa todennäköisesti myös sitten niin, että näitä simulaatioita voitaisiin, yksi mahdollisuus olisi se, että näitä simulaatioita voitaisiin tehdä useammassa paikassa, jossa on välineet, ja esimerkiksi tämä oppimiskeskustelu olisi sitten yhteinen, tai sitten simulaatiot tehtäisiin jossakin paikassa, ja osa osallistuu sitten enemmän tarkkailijan rooliin ja keskustelijan rooliin ja oppisi sitä kautta. Mutta mä uskoisin, että nyt kun me on huomattu tässä poikkeustilanteessa, mä sanoisin tämmöisenä vanhana skeptikkona ja realistina, että ihan kaikkea ei voi siirtää verkkoon ja ihan kaikkea ei kannata siirtää verkkoon, mutta on paljon semmoista, joka esimerkiksi tästä Lerdalin osalta, kun me on käytännössä nyt jouduttu siirtymään kokonaan etätyöhön ja verkossa toimimiseen äänen ja kuvan välityksellä, niin on paljon semmoisia asioita, jotka nyt tehdään kontaktissa, jotka voisi ja taas kannattaisi siirtää sinne, jotta me esimerkiksi voitaisiin sitten niillä kontaktioppimisjaksoilla käyttää sitä aikaa hyödyllisemmin. Ja todennäköisesti, tai mä toivoisin näin, että tämä poikkeustilanne, vaikka tässä on ajoittain aika raskasta ja tuntuu, että neliöt pienenee koko ajan ja sosiaalinen kontakti vähenee entisestään, niin tässä on varmasti myös paljon semmoista hyvää, joita me voidaan sitten, kunhan tästä päästään eteenpäin, niin hyödyntää myös sitten oppimisen kannalta. Ja etäsimulaatiot, en osaa sanoa, että onko oikea termi etäsimulaatio tai mikä olisikaan, ja se mitä se tarkoittaa, niin kukin ehkä vähän käsittää senkin eri tavalla, mutta uskoisin, että siinä on elementtejä, joita voitaisiin sitten hyödyntää, varsinkin kun tässäkin mainitaan tämä opetusryhmien koko. Eli jos pystyttäisiin ottaa vähemmän oppijoita tekemään sinne ja tulisi enemmän toistoja ja osa voisi sitten seurata ja tallennetta katsoa, niin voitaisiin saada jollain tavalla tehoja enemmän. Ja Anna-Leena sanoi, että teema-editorin avulla tuotetaan potilastilanne sisältöineen ja yritetty käydä läpi etätunnilla etämonitorisimulaatio. Tämä on ihan hyvä vaihtoehto, että tämmöisiä käytössä ja olemassa olevien järjestelmien soveltamisia ja verkkoon siirtämisiä, niin varmasti nyt tässä tilanteessa on ihan hyvä innovoida ja kokeilla rohkeasti matalalla kynnyksellä. Nämä Lehdaalin webinaarit on yksi esimerkki siitä, että on lähdetty tekemään uutta aika ohuella osaamisella ja matalalla kynnyksellä tavoitteena sitten tuottaa ihmisille jonkun verran iloa ja ehkä myös sitten osittain jotakin oppimista. Seuraavaksi osalle varmaan on tullutkin postituksena tällainen SimCapture Cloud COVID-19 90 päivän triali, jossa voidaan kokeilla tätä äänen ja kuvan tallentamisjärjestelmää, joka toimii siis iOS-pohjalta joko iPhoneilla tai iPadilla. Ja
demoan sen nyt tässä lyhyesti. Käytän siinä nyt avuksi tätä Nordic Cloudia, johon olen rakentanut itse tämmöisen Suomi COVID-skenaarion. Se, mihin te halutessanne sitten rekisteröidytte, niin se menee ihan tuonne Beelinein kansainväliselle saitille, josta saatte sitten ohjeet rekisteröitymiseen. Ja se sovellus on ladattavissa ihan App Storesta sekä iPhoneille että iPadille. Jaan taas sen ruudun, niin katsotaan, mitä tapahtuu. Joka webinaarissa on ollut mukana tämmöinen tekninen säätö, ja sen aika tulee nyt. Eli nyt jos olisi tauko musiikkia, niin laittaisin sitä, mutta kun sitä ei ole, niin kestää hetken. Otetaan uudestaan nyt. Nyt ollaan jo lähellä ratkaisua. Jaan tämän ruudun tästä vielä. Pitkällisten ponnistelujen jälkeen, niin nyt siellä teillä pitäisi näkyä tämmöinen iPadin näkymä, jossa on tuommoinen ohjelma kuin SimCapture tuossa alarivissä SC. Ja sitten siellä näkyy nämä kaikki apit, mitä Leadalilla tällä hetkellä on. Tuolla ylärivissä on tuo Skill Reporter, sitten siellä on QCPR Instructor, QCPR Learner, SOC-linkin ohjaukseen SOC-link. Sitten on vielä tuommoinen Neonatal Traineri ja sitten on SimCapture alarivissä ja SimCapturein vasemmalla puolella on tällainen uusi sovellus, joka jossakin vaiheessa todennäköisesti tulee meille. Eli tämmöinen TrueVent ventilaattori hengityslaite, jolla voidaan harjoitella ventilaattori- ja hengityskonehoitoa simulaattorilla. Siitä ehkä jo ensi viikolla mahdollisesti saatte lisää informaatiota tai viimeistään sitten kesäkuun alussa, mutta nyt sitten demo tästä SimCapturesta, eli äänen ja kuvan tallentamisjärjestelmästä. Eli tämä tallentuu pilvipalveluun, joka tarkoittaa siis käytännössä sitä, että jossakin on palvelin, johon tämä tallentuu. Eli pilvessäkin on se palvelin, mutta se ei vaan fyysisesti esimerkiksi siellä asiakkaan tiloissa. Sen jälkeen, kun te haluatte käynnistää tämän tallennuksen, niin valitaan nyt täältä. Te saatte todennäköisesti, jos te rekisteröidytte tämän SimCapture mobiiliapin käyttäjiksi sieltä Beeline-sivuilta, niin te saatte todennäköisesti tämän COVID-skenaariot, nämä kaksi, jotka on, mutta mä nyt demoan tämän meidän Suomi-skenaarion ja samalla tämän laitteen. Mä oon nyt pahoillani, että mä en tänne kotiin pystynyt tämän kummempaa simulaatio
oppimistilaa järjestämään. Tämä Resuski Baby nyt toimii kaikissa demoissa, oli sitten kysymys hoitotyön webinaareista tai elvytyksestä tai äänen ja kuvan tallentamisesta. Eli tämä mobiililaite on hyvin yksinkertainen. Tämä appi avataan ja tämän jälkeen, jos siellä on valmis skenaario, te voitte tallentaa sen, käynnistää valkoisesta ympyrästä sen tallennuksen. Jos siellä ei ole skenaariota, niin siitä huolimatta te voitte sen käynnistää tästä, jolloin se tallennus alkaa siitä suoraan. Ja mä käynnistän sen tosta. Ja nyt tuolla ylhäällä on tuommoinen plussan kuva, joka tarkoittaa sitä, että jos mä oon rakentanut tähän joku... Se on tavoitteet laajina. Kun mä nyt aktivoin ne, niin ne ilmestyy tuohon oikeaan laitaan. Eli tähän on tehty nyt... Tämä ei varmasti ole täydellinen skenaario COVID-potilaan kohtaamisesta, mutta tähän on otettu kokonaisuudet, jotka on tämä suojautuminen, sekä oma tiimin suojautuminen, että sitten potilaan osalta suojautuminen. Eli nyt jos tätä skenaarioa käydään läpi ja tiimi pukee hengityssuojaimen, kun mä painan tuolta ylhäältä, niin se menee sinne timelineille, kun laitetaan suojalasit ja visiiri, sekin menee, suojakäsineet, suojatakki ja päähine. Sitten jos olisi vielä käytössä kertakäyttöiset tutkimusvälineet, ne. Sitten tämmöiset, jotka ei teknisten taitojen osalta on tullut aika oleelliseksi tässä tilanteessa, on se, että visjärjestyksessä tiimi pukeutuu ja mitkä tunnisteet tiimillä on. Jos on asianmukainen suojaus, niin ihmisten tunnistaminen saattaa olla vähän hankala. No sitten jos kelataan tätä ylöspäin, niin potilas eristetään, potilaallekin laitetaan suu- ja nenäsuojus. No sitten ajatellaan, että tämä on semmoinen potilas, joka saattaisi vaatia ventilaattori- tai non-invasiivista hoitoa, jolloin aerosoli-altistus on mahdollinen, eli tarvittaisiin ilmaeristyshuone. Tiimi on sijoittunut oikein ja sitten potilasta on tutkittu riittävästi ja aloitettu sitten hengityksen hoito. Myös ei-teknisiä taitoja voidaan merkitä ja potilasta raportoidaan lääkärille ISPARin mukaan ja sitten täällä viimeisessä kohdassa on sitten tämä suojautumisen riisuminen. Ja nyt jos tätä skenaariota ei olisi, niin täällä oikeassa laidassa on tämmöinen lipunkuva ja sitä painavalla sinne timelineille tulee vaan sitten merkintä. Eli bookmarkki ja sitä voidaan sitten hyödyntää. Ja tämä skenaario on ihan sama, jota olen käyttänyt tuossa ja olen rakentanut Simpadille tämmöiseksi Suomi COVID-skenaarioksi. Ja jos tätä skenaariota Simpadilla tai Leapillä haluaa joku käyttää, niin laittakaa mulle sähköpostia, niin sen saa sieltä. Sen jälkeen, kun tämä tallennus pysäytetään, niin tämä cloud tallentaa tämän session sitten sinne palvelimelle, ja sen jälkeen se on sitten tarkasteltavissa joko tästä mobiililaitteesta tai sitten mistä tahansa tietokoneesta, joka on verkossa, niin tämä voidaan sitten katsella. Se kestää nyt jonkun aikaa ladata sinne. Jos ei ole käytössä tämmöistä langatonta verkkoa, niin se on mahdollista myös sitten tehdä niin, että se lataa tämän tehdyn session sen jälkeen, kun me on yhdistetty se verkkoon, niin se video, joka on tallennettu, niin voidaan sitten ladata sinne ja sitä voidaan sitten hyödyntää. Se nyt todennäköisesti tällä mobiililaitteella kestää se latautuminen vähän kauemmin, että jos mä menisin tietokoneella, niin se olisi siellä jo valmiina, mutta katsotaan, että onko se ladannut sen tähän mobiililaitteelle. Noin. Eli nyt me voitaisiin sitten käyttää tätä tallennettua ääntä ja kuvaa, ja tuolla alhaalla näkyy nämä eriväriset täpät, jotka tarkoittaa sitä, että
että se on ne timelineille merkityt asiat. Jos me siitä jotakin kohtaa täpätään, niin siinä oli tiimin pukeutumisjärjestys 1.13. Ja kun me on laitettu se käyntiin, niin me päästäisiin esimerkiksi suoraan siihen kohtaan ja voitaisiin katsoa joku sieltä, eli hyödyntää sitten näitä. Ei-teknisiä taitoja on hyödynnetty tuossa 2 minuutin kohdalla, niin voitaisiin sitten katsoa siitä joku sopiva pätkä. Eli tämän SimCapture Cloudin diversion hyödyntäminen on mahdollista ja se on nyt jopa suotavaa, koska tämä on mahdollista nyt sitten ladata ja käyttää 90 päivän ajan ilmaisiksi. Ja suosittelen sen lataamista ja käyttämistä ihan sen takia, että jos te pystytte sitä kokeilemaan. Nyt tietenkin on se käytännön ongelma, että varmasti tämmöisiä simulaatio-oppimistilanteita on vähemmän kuin normaalisti, jos ollenkaan. Mutta jos haluatte tämän ladata niin, ja ette ole saaneet sitä uutiskirjettä, niin ottakaa yhteyttä rohkeasti Learnvaliin, joko minuun, Juha-Pekka Laaksoon, Juho Impivaaraan, meidän asiakaspalveluun tai keneen tahansa, niin autetaan siinä teitä tarvittaessa. Meillä alkaa ole tunti käytetty tähän loppuun. Jos ja kun teillä on vielä kysymyksiä tai kommentteja, joita haluatte täältä chatin kautta esittää, niin nyt olisi niille lyhyt aika. Ja samalla kun niitä mietitte ja ehkä kirjoitatte, niin muutama informatiivinen asia. Learndal järjestää tämmöisen globaalin SAN-tapahtuman verkossa, eli tämä SAN-tapahtuma on sama, joita me on Suomessa järjestetty tämmöinen simulaattoreiden ja simulaatioiden käyttäjien tapahtuma. Ja nyt tietenkin, kun tämä tilanne on tämmöinen sosiaalisten kontaktien ja tapahtumien järjestämisen osalta poikkeuksellinen, tämä järjestetään virtuaalisesti. Ja tämä järjestetään torstaina 28.5. Eli se ei ole ensi viikon, vaan se on seuraavan viikon torstai. Ja heti kun me saadaan siitä lisäinformaatiota, niin me laitetaan siitä uutiskirje liikkeelle. Ensi viikollahan on torstaina helatorstai. Meillä on vielä pikkasen kysymysmerkkinä se, että järjestetäänkö keskiviikkona webinaari vai pidetäänkö ensi viikolla webinaarin osalta taukoa. Tulevaisuudessa aiheita tulee olemaan ainakin skenaarion rakentaminen, laadukkaan elvytyskoulutuksen toteuttaminen ja sitten jossakin vaiheessa myös se, että miten näitä uusia ratkaisuja, kuten esimerkiksi tätä TrueVent-ventilaattorisimulaattoria käytetään ja mahdollisesti myös muita tämmöisiä mobiilisovelluksia, joita vielä tämän kevään tai kesästähän me kohta voidaan puhua, vaikka eilen satokin vai toissapäivänä lunta, niin julkaistaan. Juhokin laittoi sinne postia, että jos SimCapturesta kysyttävää, juhoimpivaara@learndal.com ja puhelinnumero näkyy siellä perässä. Kiitän taas seuraajia aktiivisesta osallistumisesta. Saatiin hoidettua noi kyselyt ja äänestyksetkin mallikkaasti sekä teknisesti että teidän osaltanne. Toivottavasti olette oppineet jotakin, saaneet ainakin ideoita. Ja kun tätä logitietoa seuraa, niin ainakin suuri osa on jopa jaksanut olla loppuun asti mukana, joka on aina positiivista. Tallennehan tästä tulee varmaan huomisen aamun aikaan sinne YouTubeen, ja tätä informaatiota saa jakaa. Jos mitä tahansa kysyttävää Learndalin asioihin liittyen, niin olkaa rohkeasti yhteydessä. Toivotan kaikille hyvää viikon jatkoa, hyvää alkavaa kesää ja tsemppiä. Palataan linjoille, jos ei ensi viikolla, niin viimeistään sitten siinä globaalissa virtuaalisanissa ja sitten sen jälkeen taas tässä omassa Suomi-webinaarissa. Kiitoksia ja moi!